Hei, ootte se niin kuin mä ja mietitte, mihin kaikki soittaminen on kadonnut musasta. Saimaa Vol 6 ei ole kadonnut minnekään. Moi, mä oon Väinö Karjalainen ja tervetuloa tänne Iron Gate Studioille Helsingin Punavuoreen. Mä oon täällä Matti Mikkolan, Johan Forslundin kanssa. Katsotaan vähän Saimaa yhtyeen raitoja ja tuotantoa ja myös miksausta. Muun muassa Totuuden rappio ja Matkalla tutkalla biisejä. Saimaa on musta tosi makee, räiskyvä pop-proge-bändi. Että sais kyllä semmoista soundia kuulla enemmänkin tänä päivänä. Mä ainakin tosi innoissani tsekkaamaan näitä raitoja. Toivottavasti ootte tekin.